Moikka! Mä olen sisustustohtori Tea-Maria ja tervetuloa mun vastaanotolle. Päivän kysymys kuuluu: seinien ja sängyn maalaaminen samalla sävyllä, onko se uhka vai mahdollisuus? Se on aivan mielettömän hyvä mahdollisuus. Tämän päivän trendi on käyttää sävyä sävyllä ja sen lisäksi haetaan sellaista pehmeätä harmoniaa kontrastien sijaan. Ja hyvä esimerkki löytyykin täältä meidän pojan huoneesta, missä ollaan tehty tätä sävyä sävyllä ajattelua tilanpuutteen takia. Silloin kun on pehmeä harmonia sen suuren kontrastin sijaan, niin tila tuntuu tietyllä tapaa neliöitään suuremmalta, kun sinne ei muodostu suuria sellaisia värien rajapintoja tai sitten ääriviivoja tai sitten juuri niitä kontrasteja, jotka rajaa tilaa silleen tehokkaasti ja muodostaa niitä ääriviivoja. Kun väripaletti on tämmöinen pehmeä ja liukuva, niin silloin sellaiset ääriviivat katoaa ja se tila näyttää neliöitään suuremmalta. Silloin tulee myös helposti hyvin valoisa, raikas, pehmeä kokonaisuus, joka tuntuu myös tosi kodikkaalta, mikä on aina hyvä juttu. Eli vaikka me ollaan käytetty tätä väriajattelua täällä lastenhuoneessa, niin tämä sopii ihan jokaisessa huoneessa käytettäväksi ja on tosi kodikas, ihana, ajankohtainen tapa sisustaa.